Korpiforest ja Tauko Torstai, tervehdys. Sellainen muistutuksen sana tai ajatus. Eli kun kaikki on hyvin, niin silti on hyvä pitää mielessä ja kiinnittää huomiota siihen palautumiseen. Ei, vaan, ei vain niinä aikoina, kun on erityisen kuormittunut tai tota stressaantunut. Eli kun me ennakoidaan ja ennaltaehkäistään, niin me todennäköisesti päästään paljon pienemmällä ja tota helpommalla. Eli myös siinä niin kuin hyvässä hetkessä muistahan pitää kiinni palautumista. Kiitoksia. Taakko kiittää. Moikka!